Kiekkovan tahyökkäjä Toni Leinonen 3-2 tappio Tutoa vastaan. Minkälaista miettiä pelistä? No ei ollut ihan täysin ehkä 60 minuuttia kyllä meiltä, mutta oli paljon hyvää. Että pitäisi katsoa kyllä tuloksen taakse silti ja niin kuin sitä omaa peliä. Et viime viikolla oli vähän vaikeaa, niin nyt pystyttiin selvästi parantamaan. Sulla tänään maali, kerro vähän siitä. No joo, uin takatuolopilla ja Levänen laittoi aika seksikkään läty sinne, niin pääsi painamaan one-timerin sisään. Kiva oli onnistua. Kotiedustotaistelu jatkuu perjantaina pelittua ja vieraana 2 peliä vielä tällä viikolla. Minkälaisia mietteitä niistä? No pitää tuota omaa peliä pystyä parantamaan, että siinä on ollut nyt tekemistä. Että kyllä se tulos sieltä tulee, niin kuin jokainen yksilö pistää itsensä tappiin. Kiitos. Kiitos.